Eihän täällä ole ristin sielua. Kyllä, meillä täällä lapsia on. Ihan totta. On. Missä? Lapset! Herttileisentää. Täällä on jopa toimiva kyläkauppa. Miten tämä on mahdollista? No tässä kävi sillä tavalla, että 2-3 vuotta sitten kyläkauppa loppui kylältä ja kun ei muuten saatu tänne kaupalle jatkoon, niin päätettiin, että pistetään semmoinen pystyyn itse. Tämä on koko kylän hanke ja toivotaan, että koko kylä myöskin tähän sitoutuu. Me ollaan aktiivinen kylä, meillä on paljon aktiivisia ihmisiä täällä ja meillä on ollut paljon hyviä hankkeita, näitä leader-hankkeita. Kylätori, jota on hankevaroin tehostettu, laajennettu ja sitten meillä on myös kylätalo, joka on tuossa seinän takana. Mitä kaikkea täällä tehdään? Kylätalolla täällä voi pelata pleikkarilla ja pelata biljardia ja leipoa ja kokata ja näin. Hei, stop! Mitäs täällä ihan umpimettässä melkein pimeällä pystyy hiihtämään? Onhan meillä valot täällä. Keskellä mettä? Mites kukas ne on tänne laitellut? Kylän yhteisvoimin. Oi. Paljon sä oot hiihtänyt sitä? No tänään tullaan 10 kilometriä. Ja aiot vielä jatkaakin? No pitää minun kotiin vielä hiihtiä.